Kiitoksia, olen näköjään saman mittainen Marjutin kanssa, että hyvin menee. Joo, hyvää, kaunista, tosi kaunista syyskuista iltapäivää. Tää on fantastinen juttu, että päästään taas nauttimaan siitä riemusta, että me voidaan polkupyörillä ajaa ihan yhtä helposti kuin autoilijat autoinensa konevoimalla. Meidän ei tarvitse polkea sinne Katajaharjun päälle, eikä meidän tarvitse kierrellä näitä moottoritien liittymien siltoja ja ramppeja. Mikä siinä sitten tosiaan mättää, Marjut lupasi, että mä kerron teille kaiken. Sen verran tästä voi sanoa, että ensinnäkin tietysti tässä tilanteessa, kun me ollaan tekemässä tätä boulevarisoinnin sisältävää yleiskaavaa, niin tuntuu aika hullulta, että me samaan aikaan sitten kaavoitetaan täällä kaupungissa siihen Koivusaaren päälle moottoritieliittymää. Ja jotta sitten saataisiin sille Koivusaaren päällä olevalle moottoritieliittymälle, eritasoliittymälle jotain hyötyä ja käyttöä, niin sitten täytyy täyttää se Koivusaaren ympäristö, jotta sinne voidaan rakentaakin jotakin. Kyllä tässä tilanteessa tietysti niin kuin maalaisjärki, talonpoikaisjärki vai mä sanoisin kyllä kaikki mieluiten kaupunkilaisjärki sanoisi sillä lailla, että totta ihmeessä se Koivusaari suunnitellaan sen mukaan, että siihen tehdään Länsiväylän tie-niminen katu esimerkiksi ja ihan tavalliset samanlaiset risteykset ja liittymät kuin esimerkiksi suurin piirtein yhtä vilkkaassa tai vilkkaammassa risteyksessä Oopperan risteys, eli Mannerheimin tie, Runebergin katu. Jos sitä risteystä mietitte, niin siinä kulkee paljon enemmän liikennettä kuin Länsiväylällä konsanaan ja ihan hyvin se pelaa, eikä siihen tarvita näitä ramppeja, eikä siihen tarvita siltoja, eikä sitä hehtaarikaupalla sen maan ja maa-alan viemistä siihen tarkoitukseen, että autot pääsee ajaa ympyrää. Toinen pointti on myöskin se, että jos me ajatellaan sitä, että mitä on kaupunki ja mikä tekee kaupungista haluttavan, viihtyisen ja mukavan paikan, niin se on monimuotoisuus. Kaupunki ei ole pelkästään teitä, katuja ja asuntoja. Koivusaari on tyypillinen sellainen paikka, joka on juuri sitä, mikä tekee kaupungissa asumisesta sen kaupungissa asumisen arvoista. Siellä on sitä jotain muuta, mitä kaupunkilaiset haluaa ja missä ne viihtyy. Ei venesatama ole semmoinen paikka, jota voi ajatella, että hei, kyllä se siitä joutaa. Me tarvitsemme tämmöiselle motarirampille tilaa. Ei saunakeskus ole semmoinen paikka, ettei sellaisesta ole niin väliä, että se motariramppi on paljon mukavampi. Tää on niin kuin toinen puoli sitä asiaa. En nyt sano ja väitä, että ei saa rakentaa Koivusaarta eikä tehdä Koivusaaren kanssa mitään, mutta täytyy siinäkin paikassa ymmärtää se, että kaupunki on monimuotoisuutta ja jos me tehdään vain yhtä tai kahta asiaa, niin kaupunki lakkaa olemasta kaupunki. Se on ihan fakta. Tuossa, katsotaanpas mitä kello sanoo, saanko vielä puhua? Saan puhua. Äsken Ylen toimittaja jututti minua suoraan lähetykseen tuonne eetteriin ja sieltä tuli kun Ylen lähetyksissähän on tämä lähetysikkuna, johon saa tekstailla sitten kaikenlaisia kommentteja ja sanoa mielipiteitänsä asioista. Ja siellä kuulemma käytiin kuumana nyt siellä lähetysikkunassa siitä, että taas nämä pyöräilijät tekee jotain, joka ei ilmeisesti ole sopivaa niille, jotka siellä kommentoi. Ja siellä tuli esimerkiksi sellainen argumentti, että pyöräily sehän on hirvittävän vaarallista, kauheasti tapahtuu liikenneonnettomuuksia, jotka liittyy pyöräilyyn ja heidän mielestään tietenkin ne johtuu pyöräilystä ja se on kallista yhteiskunnalle ja verorahoilla, autoverorahoilla, autoilijoiden verorahoilla tehdään kaikki pyörätietkin, että se on niin väärin ja niin väärin. Ja tässä yhteydessä on hyvä tälläkin jalustalla korjata näitä asioita, että ensinnäkään autoveron maksajat eivät maksa ensimmäistäkään pyörätietä, he eivät maksa ensimmäistäkään autotietä eikä katua täällä kaupungissa. Autoveron kerää valtio ja kaupungit ja kunnat maksavat nämä omat katunsa aivan itse
niillä kunnallisverorahoilla, joita maksavat kunnan asukkaat, omistivat auton tai sitten eivät. Toinen pointti, mikä sitten siellä oli se turvallisuuskysymys ja tämä väite siitä, että polkupyöräily on hirvittävän vaarallista. Te varmaan jokainen ymmärrätte itsekin, että jos polkupyöräilijä ja jalankulkija törmäävät toisiinsa, niin ei siinä kovin kummasti käy ihan oikeasti. Ja jos meillä olisi pelkästään polkupyöriä ja jalankulkijoita ja vaikka me nyt täällä törmäilisimme keskenämme, niin tuskinpä täällä kukaan kuolee. Se on lähestulkoon fyysisesti mahdotonta. Se ongelma tulee siitä, että meillä on niitä 1,5 tonnin peltilaatikoita, jotka kulkevat niin nopeasti, että ihan fyysisesti tai biologisesti tai mekaanisesti kun nähdään, niin ei ihmisen kroppa kestä sitä, että ihminen ja sellainen peltilaatikko sillä nopeudella, millä ne liikkuu, törmää toisiinsa. Eli kyllä nämä ongelmat liikenneturvallisuudessa, ne liittyvät nimenomaan autoihin ja autoiluun ja siihen, että ihminen ja auto eivät sovi yhteen. Polkupyörä ja ihminen sopii varsin hyvin yhteen ja ovat varsin turvallinen yhdistelmä keskenänsä. Tietysti se on selvää, että jos ruvetaan harrastaa kilvanajoa, niin sit voidaan päästä polkupyörälläkin, ainakin jotkut muut kuin minä voi päästä sellaisiin nopeuksiin, että siinä voi oikeasti tulla jotain haveriakin. Mutta ei niin kuin liikenneturvallisuus, jota usein mitataan nimenomaan kuolemilla ja ruumiilla, niin ei se ole kyllä polkupyörästä lähtöisin. Mutta totta kai, jos polkupyörä ja autoilija törmää, niin se on huono juttu. Se ongelma, joka meidän pitäisi pystyä ja kyetä täällä kaupungissa sitten jollain tavalla ratkaista, ja mitä tulee polkupyöräilyyn, jalankulkuun ja autoiluun ja tähän liikenteeseen ja sen ratkaisemiseen, on tilankäyttö. Ja siinä pätee sellainen asia, että kun me ajatellaan ja katsotaan vaikka tätä kaupunkia tässä ympärillä, joka meillä on, niin ihmiset mahtuvat liikkumaan tänne kaupunkiin kyllä, kun ne liikkuvat jalan tai ne liikkuvat polkupyörillä. Mutta jos ne rupeavat liikkumaan autolla, niin silloin ne ei enää mahdu tähän. Ja siitä meille tulee se tilankäytön ongelma. Ja se meidän pitää pystyä ratkaisemaan ja hallitsemaan ja suunnittelemaan se tilankäyttö sillä tavalla, että meillä on täällä kaupungissa tilaa elämään ja ihmisille, eikä pelkästään autoille. Ja tästä voin palata siihen, mistä aloitin, tähän Koivusaareen. Mikä se ongelma sielläkin on? Se ongelma on tilankäytön ongelma. Ei siellä ole tilaa sellaiselle moottoritien rakenteelle ja semmoiselle, sanoisin, että 50- ja 60-lukulaiselle perinteelle siitä, että autolla pitää voida ajaa 5-60 kilometriä tunnissa joka paikassa, myöskin risteyksissä, ja sitä varten tarvitaan sitten suuria pinta-aloja ja isoja ramppeja, jotta ei tarvitse hiljentää, kun haluaa kääntyä oikealle ja vasemmalle. Eli itse ainakin todellakin toivon, että kun tämä Helsingin yleiskaava etenee ja se etenee tämän boulevardisodin hengessä, niin osataan korjata myöskin tämä, sanoisin ihan suoraan, Koivusaaren virhe. Sitä boulevardisoinnista vielä, kun tässä on 3 minuuttia kännykkäkelloni mukaan aikaa, niin siitäkin on keskusteltu paljon ja on paljon kritisoitu sitä, että maailma menee tukkoon sen boulevardisoinnin tähden. Siitä mä haluan sanoa sellaisen, että se boulevardisointi kannattaisi ja olisi hyvä ymmärtää sellaisena asiana, että on palattu noin puolen vuosisadan taakse siihen perinteeseen, että kaupunki saa jatkua, kasvaa ja laajentua kaupunkina. Ja näinhän on tehty kaupunkien ja myöskin Helsingin kasvun myötä tuonne 50-60-luvulle saakka, että maantiet muutettiin kaduiksi sitä mukaan, kun kaupunki levisi. Ja tämä boulevardisointi tarkoittaa itse asiassa täsmälleen samaa. Se, että se on nyt nimetty boulevardisoinniksi, niin ehkä se on kiva nimi sille asialle, mutta oikeastihan siinä on vaan kysymys siitä, että muutetaan kaupunkirakenteen ja kaupunkin sisään jäävät kadut
maantiet kaduiksi. Ei se ole yhtään sen kummempaa. Voitte mennä minkä hyvänsä nykyisen moottoritien päähän katsomaan, että kuinka se liikenne ruuhkautuu sillä kadulla, kun se moottoritie muuttuu siinä jossain risteyksessä ja liikennevaloissa kaduksi. Ei siinä tapahdu oikeasti yhtään mitään, ja se, että ne viimeiset moottoriliikennevalot ovat 2 kilometriä tuolla päin siitä, missä ne on nyt, niin eihän se yhtään mitään mihinkään muuta. Mutta sitä on ehkä vaan vaikea ymmärtää, ja terveisiä tuonne. Anni on tuolla jo tulossa, Annin virastolle tuolla yhden talon takana, että siellä osataan tehdä nämä asiat oikein, kun yleiskaavaa lähdetään, kunhan sen tässä syksyllä hyväksytään ja sitten sitä lähdetään panemaan täytäntöön. Eli tämmöisillä terveisillä tervetuloa Anni pitämään seuraavat puheet.